järjestää. Mitäs Touko tähän? Jos vähänkin välittää ihmisistä, ympäristöstä, luonnosta ympärillään, niin tervetuloa juttelemaan. Voiko olla näin? Ehdottomasti mitä erilaisempia tarinoita, mitä erilaisempia kokemuksia, niin ehdottomasti mukaan. Sitä viisaampia, sitä valmiimpia me ollaan tekemään yhdessä asioita, mitä moninaisempaa se joukko on. Tervetuloa. Ihmisten tapaaminen eri yhteyksissä, se viestin tuominen, ihmisten kanssa keskustelu. Tulkaa mukaan osaksi yhteisöä. Siltä tulee osaksi yhteisöä, niin tekee mahdollisemmaksi sen, että kaikki voi yksilöidä myös puhua. Voiko olla näin? Se, että on kiinnostunut ylipäätään yhteiskunnallisista asioista ja on kiinnostunut vihreistä arvoista, niin se on jo täysin riittävää ja kaikkien panosta tarvitaan. Että siis joukkuepelissä on kysymys ja joukkueessa on erilaisia pelaajia ja jokaisen panosta tarvitaan. Vihreiden täytyy itsekin myös vähän niin kuin laajentaa, leventää seiniä ja nostaa kattoa ja ottaa erilaisia ja uudenlaisia ihmisiä mukaan. Ja totta kai siitä seuraa myös, että niitä pintyneitä tapoja tai erilaisia pintyneitä ajatuksia vähän ravistellaan. Pitkälti Pekkaa seuratessani on itse muodostanut sen 3K-kirjaimen periaatteen, joka liittyy siihen, että kohdaten ja keskustellen kasvatusten mahdollisimman erilaisissa paikoissa, mahdollisimman erilaisten ihmisten kautta. Siellä se oma ymmärrys laajentuu ja ehkä toinenkin ihminen saattaa uuden ajatuksen siemenen. Miten pienestä se voi olla kiinni? Mitä sä ajattelet? Se ei ole joko tai kysymys toimia vaikka kansalaisjärjestöissä, kansalaisliikkeissä ja edustuksellisessa demokratiassa tai jossain puolueyhdistyksessä. Se on enemmänkin sekä että kysymys. Et se joko menee noin tai se menee noin. Kun nähdään numeroiden takaa, nähdään silmästä silmään se ihminen. Näitä pieniä kohtaamisia. Käydä kasvotusten kohdaten sitä keskustelua. Näitä pieniä kohtaamisia. Mut kannustan kaikkia ihmisiä siihen vuorovaikutukseen. Mä ainakin ihan ulalla. Näitä pieniä kohtaamisia. Näitä pieniä kohtaamisia. Musta kannattaa niin kuin järjestää. Näitä pieniä kohtaamisia. Näitä pieniä kohtaamisia. Näitä pieniä kohtaamisia. Näitä pieniä kohtaamisia. Musta kannattaa niin kuin järjestää.